Terve. Nyt on ensimmäinen testilenkki takana. Suunnon uudella Suunto 9 Baro rannesykemittarilla. Posti toi tänään mittaria. Heti piti päästä lenkille, vaikka rupeaa olemaan jo vähän myöhä. Tämä on Suunnon rannesykemittari, joka korvaa jo pari vuotta vanhan Spartan-sarjan näitä kärkimittareita. Ja tässä olisi hienoa se, että akku sopeutuu lenkin aikana siihen lenkin pituuteen. Et jos meinaa akku loppua, niin mittari sitten automaattisesti pystyy vaihtamaan tallennusväliä harvemmaksi ja sillä tavalla saa enemmän pituutta lenkkiin. Myös tästä löytyy rannesykemittaus, jota ei ollut mukana Spartan kalliimmissa mittareissa. Jos vähän katsotaan mittaria, hienosti käännetään näin. Tämä on aika kookas mittari, jossa napit on täällä oikealla puolella ja näyttö on tuommoinen kosketusnäyttö, eli toimii myös osaksi pyyhkäisemällä. Täällä on ihan perinteiset valikot, mitä Suunto tarjoaa. Näissä ei sinänsä ole mitään uutta. Eikä mittarissa itsessäkään nyt ole hirveästi mitään uutta. Et lähinnä tämä nyt on tämä toiminta-aika tässä ja sitten rannesykemittaus, mitä on tuttu uudeksi. Ja tässä nyt kun ensimmäisen testilenkin jo tein, niin mittari on ihan mukava käyttää, mutta toi näyttö oli vähän pimeänä koko lenkin ajan, niin se nyt oli vähän ikävä. Eli täältä lähtisi niinkö lenkki päälle. Ilmoittaa, että 14 tuntia tuossa aikaa ja etsii tuossa rannesykemittaria ja rannesykettä ja sitten paikannuksia löysinkin ja tosta sitten lähtee päälle. Pientä viivettä siinä. Ja täällä sitten voi merkata omat kierrokset. Ja täältä nyt sitten näkyisi vauhtia ja sykkeitä ja muita. Ja sitten navigointi ja vartion kartta. Ja noin. Pikaisesti omia kommentteja, niin nyt tuossa lenkin aikana oli ihan tasavahtinen lenkki. Rannesykemittaus jäi. Mä olin mukana tuossa Garminin 645 Music-mittari. Niin se tarjosi keskisykkeeksi pari lyöntiä pienempää lukemaa kuin mitä tämä paro. Lopetan tässä samaan aikaan tämän lenkin, minkä käynnistin. Noin. Toisena mittarina verrokkina oli mukana Garminin Fenix 5S Plus, josta nyt näkee heti, kun vertaa tähän suuntoon, että tämä on selkeästi pienempi. Et toki tämä 5S on enemmän niinku naisille tarkoitettu malli, kun taas 5 ja 5X on sitten enemmän miehille tarkoitettu. Jaha, joku tykkäsi Instagram-kuvasta. Ja jos kellot kääntää varsinkin toisinpäin, niin tämän kokoeron huomaa, että tämä on aika iso. Jos nyt ajatellaan Suunnon mittarissa sitten naiskäyttäjää, siinä missä Garminin itse rannekeosa on täällä joustava, tämä aika hyvin mukautuu siihen käyttäjän ranteeseen, niin samaan aikaan Suunnon mittarissa, niin kuin tätä näkee, niin tämä on kiinteä. Tämä vaatii ranteelta tietynlaista leveyttä, että tästä tämä asettuisi kunnolla ranteeseen. Hieman kyllä ihmettä, että minkä takia tästä ei ole voinut tehdä joustavampaa, jolloin tämä sopeutus useammalle käyttäjälle. Nyt jos tämän pistää joku kapea ranteen omaava nainen ranteeseen, niin mitä luulet, miten hyvin toimii rannesykemittaus? Lisäksi, jos katsotaan tätä kellon paksutta, on
nyt on kyllä äärimmäisen huono kuvakulma. Mutta kuitenkin tämä on aavistuksen verran paksumpi kuin Karmin. Ja kun tässä nyt on kun joka suuntaan koko ajan enemmän yhdistettynä sitten tähän jäykkään ranekekiinnitykseen, niin en tiedä. Jos löytyy joku kaperanteinen nainen, joka haluaa kommentoida, että miten hyvin tämä toimii, tämä sykemittaus tässä, niin mielelläni kuulisin. Epäilen kyllä vähän, että voi olla haasteita. Että jos itsekin kiristin tämän niin tiukalle, että ei sitä enää olisi mielellään kiristänyt enää yhtään tiukemmalle, niin haasteita voi olla. Muuten tuntuu nyt ikäväksi, voi sanoa, että valikkorakenne on edelleen mun mielestä hieman outo. Se, että yhdistellään näitä nappien käyttöä osaksi kosketusnäyttöön, niin aiheuttaa vähän sen, että ei oikein tiedä, että jos haluat liikkoa valikossa eteenpäin taaksepäin, että mitä nappia pitää painaa. No ehkä se johtuu siitä, että mä oon tottunut Karminissa ja muissa mittareissa, että on joku nappi, mistä palataan takaisin. Mutta tässä suunnan kohdalla se nyt on vähän mennyt sitten siihen, että ainakin tämän ensimmäisen vuorokauden aikana, että painellaan vähän joka nappia ja sitten heilutellaan sormia edestakaisin näyttöä ja ihmetellään, että mitä tapahtuu. Mutta joo. Vähän hankala. Olisin toivonut, että ohjelmistopuoli olisi mennyt vähän eteenpäin, olisi vähän enemmän käyttäjäystävällisempi. Tietyt jutut on tosi nätin näköisiä, mutta itse se, miten kello, valikko ynnä muut toimii, niin on vähän keskeneräinen. Ja sitten jos vertaa tähän Fenixiin, mikä nyt on ollut tässä parisen viikkoa testissä, niin tuntuu kyllä pelkistetymmältä mallilta. Että jos mietitään, että tämän pitäisi olla nyt sitten niin suunnan paras mittari, mitä löytyy, niin on tässä vähän matkaa vielä kurottavaa. Mut joo, nämä oli ensimmäisen lenkin tunnelmat ja nyt ei muuta kuin suihkuu. Tässä viikonloppuna just on maratonia, niin pitää olla varovainen, ettei vilusta tänne pellon keskelle. Morjens!